Seuraava päivä Route 66. Ollaan päästy Atlantaan, joka on nyt kyllä eri Atlanta kuin se, missä on yleensä ihmiset käyneet. Sitten hotdoggeja syömään. Hotdog lounas ja cozy dog lounas. Monen tasoisia teitä löytyy Route 66 varrelta. Nää on nyt kyllä pienimmästä päästä, mitä on tähän mennessä ollut. Ja sitten välillä on päädytty valtatiekokoisiin. Ilmastokin vaihtelee tosi paljon täällä, että välillä on polttavan kuumaa ja välillä on semmoista rankkasadetta, ettei näe metriäkään eteenpäin. Mutta hirveän vähän täällä on liikennettä, että ei tää mikään erityisen ruuhkainen ole kyllä tämä. Pitää olla samaa tilalla. See that evening sun go down. Siellä on Eero Saarinen tän suunnitellut. Cause my baby has gone left this town. Feeling tomorrow like I feel today. Well, if I feel tomorrow like I feel today, I'll pack my trunk and make my getaway. No niin, otettiin nyt kisa. Iskä menee ramppia. Tuolla se ei nyt jo jälkeen. Ramppia ylöspäin, mä otan nää portaat. Saatte videolle todisteet, että mä en huijaa, tai siis lähden juokseen. Jataan kumpi eka. Sitten mennään ravintolaan, kun mä valitsen. Tuo meneekö juna? Tuossa on 2 konttia päällekkäin. Toi näyttää niin epävakaalta. Jos katsoo, että näette tonne asti. Katsos mä saisin zoomattua sinne tuolla. Joo. Päivä on mennyt ihan hyvin. Täällä on semmonen ihan hyvä käili. Ei oo liian kuuma, ei oo liian kylmä. Semmonen 29 ehkä. Tee semmonen polttava kuuma. Täällä on semmonen trooppinen kuuma. Polku menee jossain tuolla. Mä en tiedä edes missä se on. Fortaat tässä. Joo. Varmaan sheikkaa ihan liikaa tää kamera, mutta I don't care. Tän on siis care. Joo, en mä sitä miten mä jäppää. Tää ei edes tuu varmaan videolle, mutta tulee iskän editointiin kivana juttuna kun mä nuku. Tässä siis koitan. Yes. Se iskakki pitäis löytää jostain. Ja mihin se on kadonnut? Mä vaan jäppään tälle videolle tai jäsemmin samaan aikaan. Se varmaan huijas.